No niin, ja tervetuloa taas sitten pitkästä aikaa Kerbal Space Programmiin. Siistiä maailmaa, tähän tuli tuja päivityksiä, että sillä ei täytyy kuitenkin juttu päällä. Juttu on päällä. No ei se on päällä, mutta siis tähän on tullut uramoodi. Nyt ei pelata vielä uramoodia pelata jossain, kun smoothline. Nyt tehdään jotain siistiä. Joo, viimeksi tarvittiin jotain Space Planea tehdä. Taisi olla se joku vessaharja-systeemi. Vessaharja. Siis se, missä mä kysyin, että mikäs voisi olla sen nimi. Tuli ihan hyvä kommentti. Mikäs se olisi, että sen nimi, minkä mä tein? Rokkilava. Setti 1. Oliko se toi setti 1? Joo, tämähän se oli. Joo, ihme hyviä nimiä, ihmeitä nimejä. Tälle ei tuli sinne niin. Siellä on aika hyviä kaikki siistejä. Yksi oli ihan makea tommonen. Hurricane oli se yksi. Joku oli sanonut, että se oli aika hyvä. Ja sitten oli se vessa. Harjaamaan, minkä se oli. Jeps. Setti 1. Katsotaas vähän näitä meidän vanhoja. Mitä kaikkea me ollaan tehty? Tuo oli Crash 1, oli joku siisti. Niin se oli tää, okei. Okay. Mikäs toi Enterprise oli? Oliks tää se yksi? Joo! Tsiikatkaa. Miten tää meni ylös? Vähän siinä olisi tekemistä. Eikä se kyllä varmaan ihan helposti pysy pystyssä, tai siis kasassa. Ja se tarvitsisi kyllä vähän enemmän moottori kuin noin 3. Joo. Semmonen. Oli Enterprise. Mitäs muut meillä oli? Noi on noit tehty. Experimental 666. Mikäs se oli? What the fuck? Mikä hitto tää? Nyt kyllä testataan. Spimbeli bom bom bim bom. Oh no, not responding. Hyvä, se respontas. Kumminkin. Skipidi bam bam down. Mites tää toimintapeli? Oliks tässä systeemejä? Joo, siinä on siivekkeet ylös alas sivulle kaikki makeet jutut. Tonnekin varmaan tonne kannas pistä joku siiveke. Katsotaan mennäks tässä eteenpäin. Meneään tää. Johonkin päin jotenkin päin. Mut lähteeks tää ilmaan? Aika laiska. Aika laiska vekoti. Pystyykö sitä ohjaisen? Tuolla on muuten tuo yksi saari. Siellä on ei tää mihinkään lähe. Rengat ylös! No, tää vähän flippaa näköjään. Niin toi saari, mikä näkyy tuolla noin. Niin, siellä on Semmonen. Toinen mesta. Se on kiitorata ja kaikkea. Mä yritin sen laskeutua yks päin, mutta eikin onnistunut. Niin on noit FA-koneita. Megalomaniac 60 000, mikä se oli? Mikä hitto tää on? Mitä vitsi? What the fuck? Milloin mä oon tehnyt nää? Mä en tiedä. Katsotaan mitä tää tekee. Tekeekö tää mitään? Katsaus vanhoihin koneisiin. Joo! Hirveä tööti lähti käyntiin. Tuo yksi lähti käyntiin tosta jostain syystä. Eikö se ei ole electronic poweri? Eikä tässä ole mitään siivekkeä. No se on hyvä. Varmaan lähtee lentoon. Joo, ei se tee mitään. Space Center. Leave anyway. Joo, aika erikoinen oli tänään. Mistäs toi mikki vähän tonne? Mitäs poppifiltteri homma? Ei se paljon maksas. No, mitäs toko siihen tonne noin? Eilen olisi voinut ostaa, kun Poroidin kanssa käytiin tuolla Fazer-musiikilla, mutta en jaksanut.
Mitähän se oli kuin 19 euroa se? 19 euroa olisi ollut poppifiltteri. Jostain Kiinassa, kun tilataan eBay, niin saadaan 2 euroa samanlaisen. Podracer One, se oli se yksi joo, rokkilava. Tsekataan se. Ei saatana. Joo, se ei muuten liiku mihinkään. Tai siis liikku, mutta se räjät aika nopeasti. Setti 1, speed 1, speed 2, test 1, what the fuck? Is what the fuck? Joo, ei mitään. Nyt tehdään kyllä uusi joku lentokone. Tehdään tota... Ei kun otetaan se... Oliks tää? Joo, tää. Siis muodataan sitä tänään. Otetaan tosta vähän tööttiä välistä pois. Jos otetaan toi. Speedin bam bada bam. Yes. Sit voitas. Sille pitäisi saada paremmat siivekkeet. Mistäs niitä löytyy? Aerodynamiikasta varmaan. Jos tuohon pistäis tollasen. Se voisi olla hyvä. Jos noitten pakkaa siirtäis tänne, pistäis XL, Z, mikä toi oli? C-llä. XL. XL5. Kuka muistaa? Ei varmaan kukaan. Hei, mitä tässä saattaa? Näin päin. Like so! No. Juu. Noin, sit tota... Kokeillaan tämmönen juttu. Otas tollaset. Siinä on kakkonen. Pannaan C-tä, niin sulla on tommonen. Pistää sen tämmöstä vielä. Okei. Sitten sterataan, seivataan. Clear the runway and proceed. Katsotaan mitä tapahtuu. Aita. No niin. Meillä on vähän pahasti tuo gerbinin päällä toi meidän naamaskene. But not anymore. Juu. Katsotaan. Meneekö tää eteenpäin? Toimiks noin? Oxidizer deprived. Okei. Ei tää kyllä liiku yhtään mihinkään. No ylöspäin se menee ainakin. No niin, flippaa vähän. Pistäis noi gearsit appi. Joo, tota... Kohta rysähtää. Ei paljon. Olleen jäänyttä elämää. En tiedä jo. Katsotaas, mennään tonne hängeriin lisää uudestaan. Meitä loppu vissiin oxidizeri tai joku. Otetaan sitä... Pistän toi... XL vähän noin. Kokeillaan noin. Sitten tää lisää. Missähän niitä oli? Oliko se propulsions? Ui vitsi, tää on tullut uusi tämmönen juttu. Oh shit. Missä meidän juttu nyt on? Vai oliko se aerodynamiikka? Se oli... Just näytetään näillekin tollaset. Jeps. Sit mun piti pistää tohon tota...
fuselageen, tai mikä toi on, vähän siiveketä. Delta wingit, olisiko mitä? Ui vitsi! Mä haluaisin sillä jännästi. En näin. Olisiko mun semmosia pienempi? Nois taisi olla tota... Ei se ollu. Eikö oliko niissä? Taisi olla. No pistää semmoista. Katotaas noin meidän... Massa... Central Flifty. Center of Trust. Okei. Okay. Skippi dip bam bom. Hei, nyt mä tiedän. Wingletti. Joo. Tää on aika mage. No ei se oo. Tää on vähän erikoinen nää. Miten mä nyt saan sen siihen kivasti pistetty tuohon noin? No en tiiä. Olisiko noin? Joo. Onks se siihen? No ei oo. No olkoot. Mene sinne, kiitos. Onks tää semmonen pienempi? No en pistä sitten. Toi ois vähän hieno. Ei se oo. Pistääks tämmönen tööt johonkin? Tämmöset tuntosarvet. Kun mä haluisin tota... saada vähän tollas niinku liftiä. Tai siis lifti vaan tota... No ehkä nää toimii noin siivekkeet. Pitäis kun olla isommat? En tiiä. Tässä tohon väliin pistäis Delta Wingit. Ja näihin pistäis nääkin. Kokeillaan. What? Siihen. Joo! Jumman juikeli. Siikatkaas tää. Nyt on tiukka. Pistään tohon vielä tommoset jutut. Miksi ei mene tohon järkevästi? Mä en ymmärrä. Mitäs saatana? Noni! Oh. Nyt stelata! Se ei vielä launch. Lähtee avaruuteen ihan saleen. Tai johonkin. Katsotaan, mihinkä lähtee. Lähde yhtään mihinkään. Oli mun mikki päällä ihan jees. Noni. Miks toi sanoo, että cannot find window? En tiiä. Ei se niin justiin saa. Hui, nyt näyttää aika pahalta. Hui, seitan! Tää on pankahti! No mä haluun reverttaa no launchiin, noin. Ihme paukku. Jos menis vähän siellä hitaammin alu. Hui, perisessä lähtee kyllä seilaan ihan täysin. Ei si. Mennään hangeri. Joo, ne nyt on vähän nihkeästikin. Pistää sinne strukturaalia struttii X kaksi kertaa. Työssäytetään. Nohoi. Sitten täältä näin. Mistä? Tuohon noin.
selviydyisi tästä. Tuon. Ei seitana. Heitäis vielä tämmönen. En mä tommosta ollu. Tommosen. Tuosta. Enkä mennä noin pitkälle. Ah, nyt sinne jäi. Mitä nyt tapahtuu? Näin se meni pitkälle. No, pistä tohon. Noin! Nyt lähtee. Juu. Ehkä lähtee, ehkä ei. Dydi? Siikatka nyt kun hienso. Vakaan kuin valas. Ui, periskele. Hei, mä selvittiin hengissä. Aika mois meininki. Ei se nyt halua pysyä kasas. Mistähän johtuisi? En tiedä. Ehkä mä otetaan noin vaan helvettiin. Onks meidän renkaat? Oh, katsotaan mitä tää menee tällä näin vaan. Meneekö tää mihinkään? Voisi tässä yrittää tota, päästä johonkin planeetalle. Me sinne kuuhun päästi jo. Mä laskeutuin kivasti. Mut siinä me kyllä jäätinkin. Ei saa haittaa. Joo, tällä lähetä. Se menee suoraan. Jumakaata! Nyt näyttää joku hirveä juttu. Ei näyttänytkään. Nyt ylös! Oh shit! Jotain tapahtuu. Hyvin tää lentää vielä. Pannaan sitä tommonen juttu päälle. Ärsiäisestä. Elämä hymyilee. Mennään sukeltaan. Blumpsis. Se teki vähän ihme jutu. Mä en tiedä miten selvitään. Vedetään renkaat ylös. Siellä just siellä ihan päässä. Olisiko mitä? Katotta! Otan renkaat pois. Ui jes! Ui helvetti pyöri! No niin! Sitten ei alaspäin, kun ylöspäin, kiitos. Ai saatana. Hitto! Hävis kuin atomit. Ei hemmetti. Joo, ei kai siinä mitään. Se oli ihan hieno tommonen. Seivataan se. Experimenta 666. Ei siinä mitään. Katsotaan, jos ensi kerralla lähdetään valottaa tässä avaruutta. Katsotaan, jos saadaan sinne joku juttu tonne kiertoradalle ja tälleen taas. Ja sit vaikka lähdetään tsekkailemaan noita kuuta ja siitä eteenpäin. And beyond. Okei. Okay. Mutta ei se mitään. Ihmetellä siellä näin päin, näin päin, noin päin. Okei. Okay. Moro.